Pieksämäen ammattiopisto 50 vuotta 1958-2008. Tulossa olevat uudet lait aktivoivat 1950-luvun alussa Pieksämäen kauppalan toimimaan tyttöjen ja poikien ammattiopetuksen järjestämiseksi. Koulutyö alkoi Keski-Savon ammattioppilaitoksessa 15.9.1958. Alkuaika oli voimakasta rakentamisen ja kasvun aikaa. Oppilasmäärät olivat huipussaan 1970-luvulla, kun koulutusta annettiin myös sivupisteissä. Pieksämäen ammattioppilaitos yhdisti Suomessa ensimmäisenä kaupungin, kuntayhtymän ja valtion oppilaitokset. Kaksivuotiset linjat muuttuivat kolmivuotisiksi ja opiskelijoille tuli lisänä ammattikorkeakoulujatkomahdollisuus. Osaamista ja pätevyyttä tuli tekniikan, kaupan, palvelun ja metsäalan koulutuksiin. Pieksämäki on ollut edelläkävijä ylioppilaspohjaisissa ja kaksoistutkintoon johtavissa koulutuksissa. Oppisopimuskoulutus oli yksi parhaista paikallisista uudistuksista. Tänään Pieksämäen ammattiopisto eli PASO on monipuolinen kouluttaja. Järjestämme toisen asteen ammatillista peruskoulutusta, aikuiskoulutusta ja oppisopimuskoulutusta. PASO tekee tiivistä yhteistyötä työ- ja yrityselämän kanssa. Hyvä henki on ollut yksi PASOn tärkeä pääoma. Oppilaitoksessa on panostettu kouluviihtyvyyteen ja siihen, että oppilaat saavat evääkseen todellisia ja tarpeellisia työelämätaitoja. PASO tarjoaa yhdessä eri kouluttajien ja työelämän asiantuntijoiden kanssa yritysten liiketoiminnan ja toimintaedellytysten kehittämiseen tähtääviä palveluita. Koko toiminnan ajan PASO on ottanut aktiivisia askelia myös alueellisena kehitystoimijana. Tavoitteena on pystyä vaikuttamaan siten, että turvaamme jatkossakin Pieksämäen alueen yrityksiä ja muun elinkeinoelämän tarpeita parhaiten vastaavan koulutustarjonnan. Oppisopimuksella voidaan yksilöllisesti palvella niin työntekijän kuin työpaikankin tarpeita. Oppisopimuskoulutuksessa suoritetaan ammatillinen perustutkinto, ammattitutkinto, erikoisammattitutkinto tai muu täydentävä lisäkoulutus työtehtävien yhteydessä. Tulevaisuuden tärkein asia on vastata seutukunnan työelämän tarpeisiin alati muuttuvassa toimintaympäristössä. On pidettävä huolta siitä, että opetus säilyy edelleen korkeatasoisena ja opetustilat ajanmukaisina ja viihtyisinä. Tavoitteena on varmistaa, että saamme edelleen riittävästi opiskelijoita eri koulutusaloille. Pyrimme säilyttämään riittävän koulutustarjonnan toiminta-alueellamme. PASOn talouskehitys on ollut hyvä ja se mahdollistaa riittävän panostuksen tulevaisuudessakin. Uskomme vahvasti henkilöstömme osaamiseen, joustavaan ja nopealiikkeiseen organisaatioomme. Aiomme olla tulevaisuudessakin tiennäyttäjä ammatillisessa koulutuksessa. PASO auttaa opiskelijoita nousemaan omille siivilleen.